Markkinissa tässä ja nyt ollaan täällä Vantaan kamppailukeskuksen tiloissa potkunyrkkeilyn peruskurssilla ja tarkoitus on ottaa oppia Pasi Rantalan opeissa maajoukkojen valmentaja. Mitä meikäläinen tietää potkunyrkkeilystä? No, eipä hirveästi paljon yhtään mitään. Lähdetään vähän tälleen ummikkona kokeilemaan nyt. Päästään näkemään, mitä tämmöinen, joka ei tiedä yhtään mitään lajista, niin tekee sitten, kun laitetaan kokeilemaan. Varmaan oma osaaminen ja tietämys potkunyrkkeilystä jää just siihen, että siinä potkitaan ja nyrkkeillään. Kaiken jälkeen, niin no, on tässä aika kuollut fiilis. Pistettiin jätkä aika loppuun tässä menee ja huomasin, että ei vähän aikaa treenannut kunnolla ja ei otettu kisaa muiden tyyppien kanssa, niin heti näkee tämmöisessä tilanteessa. Mut kyllä mä silti rupesin suosittelemaan muillekään, että kyllä se varmaan kunta aika nopea kohoa ja hyvä tässä ottaa vähän skabaa muiden tyyppien kanssa ja sitten kun tässä pääsee muiden seurassa tekemään, niin siinä tulee vaan kilpahenki messi ja tulee vähän motivaatiota, että treenaa enemmän. Ja väistämättäkin tulee tehtyä vähän omien panosten yläpuolella. Kouluarvosana 1-5, niin kyllä mä antaisin 4 täällä. Kyllä mä tulisin uudestaan tänne. Kyllä oli ihan kivaa. Kyllä tää on varmasti vastasi mun odotuksia siinä mielessä, että tiesin, että mä tuolla ihan poikki näiden treenien jälkeen. Mä tiesin, että mä tullaan haastaa ja tiesin, että varmasti tulee näkyä se, että ei meitä ole mitään tekniikkaa eikä osaamista tässä hommassa. Ja se näkyy heti, kun koitivat treenaa muutenkaan. Kyllä tämä vastasi sille odotuksia, mutta oli varmaan vielä enemmänkin kovempaa kuin mitä mä vielä kelasin. Ja kyllä se heti näki.